minä tulisin nyt tänne kivaan paikkaan. Ai, tulisitko tänne kivaan paikkaan? Joo, tulen. Kuinka paljon se maksaa? Tämä on sellainen huvipuisto, sellainen sisähuvipuisto. Okei, mutta kuinka paljon se maksaa? No, varmaan jotain 10 euroa. Katsotaan. Joo, se oli 10 euroa. Okei, tässä. Kiitos. Voit mennä tästä sisälle, näytän. Tästä. Tässä lukee LPS myös. Ja täällä saa olla siis 1 tunnin. Okei. Elikkä moikka ja hyvää sisähuvipuistopäivää. Kiitos. Ole hyvä. Mennäänpä sisään. Mikä paikka tämä on? Menenpä sisään. Joku kirja. No, ihan sama. Noin. Nyt sitä menenpäs istumaan. Toinenkin kirje. Tää on tosi vanha ja rikkinäinen. En saa mitään selvää. Lahjapaketti. Ihanaa. Tää on tosi ihana lahjapaketti. Seuraava huone. Tuoli ja pöytä. Ihana pöytä ja tuoli. Okei, mä otan tästä pöydästä pois. Nyt on ihana tuollainen sänky. Täällä on kiva pomppia. Joo, kiva. Pitäis varmaan mennä täältä pois vaikka kotiin. Moi. Mä oon nyt käynyt tuolla, joten voinko mä nyt mennä pois? Joo, voit. Oliko kivaa? Joo, oli todella kivaa. Elikkä mä tuun joskus vielä vaikka. Okei, heippa. Heippa. Moikka. Mä menen nyt omaan kotiin. Mulla on nyt juttuja. Joo, moikka. Kiitos kun katsoit ja vielä kommentissa on vielä kaikki jäljellä, joten kommenttiin voitte laittaa tonne alas kommenttijuttuja, vaikka viestiä. Moikka!